No niin, sitten jos katsottaisiin tätä autoetua ihan tämmöisenä Excel-esimerkkinä. Eli tässä on nyt auto hankittu vuonna 2012 uusi auto. Kyseessä on vapaa autoetu tälle palkansaajalle ja siinä maahantuojan hinta, tämä on vähän tämmöinen arvokkaampi auto näköjään, tai ainakin minun mielestäni 44 900 on tämä maahantuojan hinta. Eli se suositushinta, perushinta, tämmöisiä vähän eri nimiä käytetään tälle samalle hinnalle. Suositushinta, perushinta, eli se hinta, millä se autokauppa sen myy. Niin verottajahan käskee meitä vähentämään siitä autokaupan suositushinnasta, maahantuojahinnasta, perushinnasta. Aina pitää vähentää 3400, riippumatta siitä millainen se auto on tai minä vuonna hankittu. Aina se 3400 vähennetään ja tämän toimituksen jälkeen, kun on vähennetty tuo 3400, niin jäljelle jää se uushankintahinta. Tämä on verottajan termi, tämä uushankintahinta. Ja siitä käytetään myös nimitystä verotusarvo. Eli tuosta me lasketaan se verottajan antama prosentti, mikä tässä esimerkissä on se 1,40%. Ja nämä prosentit ja tiedothan löytyy sieltä vero.fi-sivulta, jos haluaa vielä käydä. Mehän käytiin jo katsomassa, mutta jos vielä haluaa palata sinne, eli vero.fi oli se, mistä esimerkiksi tuo on nyt napattu. Verottajalta haemme aina nämä tiedot ja prosentit näihin. Ja 581 saadaan, kun lasketaan 1,4% uushankintahinnasta, eli tästä. Mä lähetän tämän Excelin teille myöskin, niin te saatte tämän itsellenne talteen. Ja täällähän näkyy myös nämä kaavat, miten on laskettu. Esimerkiksi tuo. No sitten verottaja sanoi, että voidaan pyöristää lähimpään kymppiin alaspäin, eli 580. Ja se on tosiaan alaspäin. Lähimpään kymppiin alaspäin pyöristetään tuo arvo. Ja sitten taas tämä keltainen, eli nämä on sellaisia annettuja nämä keltaiset, me ei niitä voida mitenkään muuttaa. Niin tämä on myös sieltä vero.fi-sivulta haettu verottajan ohjeista. Verottajan antama arvo, mikä me sitten lisätään. Ja näin me saadaan yhteenlaskettuna tuo plus tuo. Tämä on se autoedun raha-arvo kuukaudessa. Ja mitä nyt sitten tämä tarkoittaa? Tämä autoedun raha-arvo, niin jos tämä palkansaaja nyt saisi palkkaa vaikka 2000 € kuukaudessa, sitten hänellä olisi tämä autoetu 865 € kuukaudessa. Niin tämä 2000 on se rahapalkka, mikä maksetaan sille. Se on se bruttopalkka, mikä on sovittu, on se rahapalkka sen palkansaajan. Tämä autoetu ei ole mitään semmoista, mitä maksetaan sille palkansaajalle. Tämä on vaan rahanarvoinen etu. Ja se lisätään siihen kokonaispalkkaan sen takia, että siitä otetaan sitten vero valtiolle, eli ennakonpidätysprosentin mukaan toimitetaan vero valtiolle. Eli lasketaan kokonaispalkka, mihin tulee mukaan nyt tässä esimerkissä rahapalkka ja sitten se luontoisetuna autoetu. Nyt jos tällä leikitään, että tällä palkansaajalla nyt olisi 21% ennakonpidätys, eli tuo olisi se vero, mitä verottaja hänelle sanonut, että pitäisi maksaa valtiolle, niin silloinhan me lasketaan tuosta se ennakonpidätysprosentin mukainen vero. Eli tuo olisi se ennakonpidätys, mikä me sitten palkanlaskijoina lasketaan ja tilitetään, toimitetaan verottajalle tietoja. Tämä pitää sitten maksaa verottajalle. Ja laitetaan tähän väliin tämmöinen pieni kysely. Katsotaan, jäikö mieleen tuosta autoedun raha-arvosta, että mitä mieltä olette, kyllä vai ei? Autoedun raha-arvo vaihtelee sen mukaan, maksaako työnantaja polttoaineet vai ei. Odotetaan hetki, että kaikki on vastannut. No nyt näköjään. Mä näytän teille, miten täällä vastattiin. Kaikki vastasivat, että kyllä, eli oikein.
Näin juuri on. Autoedun raha-arvo vaihtelee sen mukaan, maksaako työnantaja polttoaineet vai ei. Jos itse maksaa, palkansaaja maksaa itse nuo polttoaineet, niin silloin kyseessä on käyttöetu, joka on edullisempi kuin se vapaa-autoetu. Eli tämmöinen. No mutta hienoa. Pidetään nyt vaikka tähän väliin kahvitauko 15 minuuttia ja tullaan takaisin sitten koneelle ja ruvetaan tekemään harjoituksia enemmän. Eli kahvitauko tähän väliin. Kiva.